ja Se ottaa puhetta. Ilman muuta. No laita mulle yksi kuva sinne, en mä kyllä ehkä moneen päivään katso tuo konetta. Kyllä se jossakin vaiheessa tulee. Äänen kanssa. Jaa. No selvä, joo. Kiitos, en mä tästä saa mitään sanomaan sanaa. Siekkinäillä kaikki ota tosissaan tänään. Siinä on 90% totta. No joo, ei mitään. Syökää lopuksi sitä pullo. Viekää se pullo sitten tuota pulla.